Hei ja tervetuloa AK-virittelyvideosarjaan. Tässä sarjassa viritellään Symän muovi AK-vakio-osia hyödyntäen. Ensimmäisessä osassa katsotaan lähtötaso ja puretaan sekä puhdistetaan osat sekä aloitellaan virittely. Vaikka ase näyttää huonokuntoiselta, on se sisältä täysin vakio. Käytössä on myös vakionikkeliakku. Asekron ottaa 0,25 kuulalla hieman alle joulen ja tulinopeus on 12 rps. Vakiohopilla kantama on juuri 40 metriä. Aloitetaan purkamalla ase. Ainoa ero täysin vakioon Symaan on ETL-pyssystä varastettu johdotus testejä varten. Rataslaatikon sisältä ei löytynyt mitään yllättävää. Jousi on todella löysä ja männän hampaat hieman kuluneet. Seuraavaksi puhdistin osat sekä kiilotin laatikon urat ja tein vahvistusviilaukset. Aloitetaan boksin kasaaminen laakereiden liimaamisesta. Seuraavaksi leikataan sopiva pala sorboa ja liimataan siihen kutistesukka. Jätetään liimat kuivumaan ja aloitetaan moottorin työstäminen. Nyt alkaa hauska osuus eli kollektorin sorvaaminen. Käytössä on hudyn sorvi timanttiterällä sekä säätöpukilla. Moottorin hiilet ovat hyvässä kunnossa eikä ankkurin ilmarako ole liian suuri. Kun kollektori on valmis, täytyy ankkuri vielä shimmata kannuun. Alun perin ankkuri oli shimmattu alas, mutta se selvästi haluaa istua ylempänä. Seuraavaksi tehdään IR-hoppi. Aloitetaan kammion purkamisella. Seuraavaksi mittaan ja leikkaan letkusta sopivan palan. Tällä kertaa palasta tuli hieman liian korkea ja liian pitkä, joten remel apuun. Kun pala on sopivan kokoinen, liimaan sen paikoilleen. Ja siinä oli AK:n virittelyn aloitus. Seuraavalla kerralla jatketaan. Kiitos katsomisesta ja muista tilata kanava.